Sähköauto-uutisista terve. Tänään mulla on tietoa Volvo EX60, BYDn Euroopan valloitussuunnitelmista sekä tietysti sitten pari Tesla-uutista. Siellä on jotain mielenosoituksia tuolla Teslan Saksan tehtaalla ja lisäksi latausverkostosuunnitelmia. Mutta ennen kuin mennään videossa eteenpäin, niin sitten tulisi viesti tämän videon sponsorilta. Eli multa. Tänään on taas eilen on liittynyt uusi tukijajäsen joukkoon. Siellä on listalle tullut Timo Mömmö. Suuret kiitokset Timolle, että olet päättänyt liittyä tähän joukkoon. Ja listalla on vielä tilaa, ja jos et ole tilannut kanavaa, niin pistähän tilaukseen. Mutta mennään sitten päivän aiheisiin. Eli Auto Express on nyt saanut tietoa suoraan lähteeltä Volvolta, että Volvo EX60 olisi tulossa ensi vuonna. Kauhean yllättävä tietohan tämä ei sinänsä ole, että sinähän se menee mukavasti EX40 ja myöhemmin tänä vuonna myyntiin tulevan EX90 väliin. Ja Suomessahan tämä varmaan on sikäli erittäin mielenkiintoinen tuote, että tämä tulee korvaamaan XC60, joka on Suomessa ollut pitkään erittäin suosittu malli. Mutta katsotaan, minkälaisia tietoja tästä nyt sitten tulee. Mutta tässä kerrotaan, että se tulee perustumaan EX90 kehitystyölle. Ja siitähän Volvo sanoi joku aika sitten, että ne sehän on myöhästynyt aika paljon, mutta että ne myöhästymiset oli hyvä juttu, koska sillä saatiin sitä softaa niin paljon parannettua. Se tulee sitten kilpailemaan siellä Audi Q6 e-tronin, Porsche Macanin, Tesla Model Yn ja BMW iX3 ja Mersu E6 kanssa. Eli semmoiseen joukkoon se solahtaa. Jos nyt miettii, että EX40 on siinä 60 huiskealla hinnaltaan, riippuen tietysti vähän varustetasosta ja vetoisuudesta, niin voisin olettaa, että tämä on sitten vähintään 780 tämä EX60. Mutta tosiaan Volvon Erik Severinsson sanoi, että se perustuu EX90. Ja ulkonäkö on hyvin paljon samantyyppinen, eli siinä on tämmöinen pikselitoorin vasara, joka on esimerkiksi EX30 ja sitten umpinainen maski. Ja sitten nämä auton tämmöiset niin kuin upotetut kahvat, vai miten noita nyt kutsuisi, että sellaisia perusominaisuuksia, mitä monissa sähköautoissa on. Sitä ei vielä kerrota, että tuleeko siinä olemaan LiDAR-sensorit ajoavustimia varten, kuten EX90, vai meneekö se. Mutta tuo Severinsson kertoo, että he testaavat erityyppisiä turvallisuussensoreita tulevaisuudessa. Mutta se, mikä tässä on erikoista nyt tai erilaista tässä EX60 verrattuna muihin Volvoihin, on tämä rakenteellinen akku. Eli se akku on niin kuin osa sitä rungon tukirakennetta, eli Teslahan käyttää tämän tyyppistä rakennetta ja BYD käyttää tämän tyyppistä rakennetta, että sillä saadaan sitten tilaa ja painoa säästettyä ja se parantaa energiatiheyttä ja sitten se tekee siitä autosta jäykemmän, joka parantaa ajettavuutta. EX90 on sitten se iso 107 kilowattitunnin akku, ja tämä Auto Express odottaa, että tässä tulee olemaan pienempi akku, koska tämä on selkeästi pienempi auto, mutta odottavat kuitenkin, että toimintamatka olisi siellä 600 kilometrin hujakoilla. Ja se on myös tässä uutta, että tämä käyttää nyt tämmöistä megacasting rakennetta, vähän niin kuin Tesla ja BYD ja monet kiinalaiset, eli se auton peräosa on prässätty yhdestä isosta osasta, ja tämä kuulemma sitten tulee vähentämään painoa 15-20%, tai se takaosa, takalattia, siis ei koko auto tule painamaan 15-20% vähemmän, ja se tulee parantamaan kestävyyttä. Se on niin yhtä hyvä tai jopa parempi kestävyyden ja turvallisuuden kannalta.
Ja totta kai tässä on muitakin etuja tämmöisessä prässäämisessä, esimerkiksi lisääntynyt tila, isompi takakontti siis, ja varmaan kaikista merkittävimpänä on tämä nopeampi tuotanto, eli tuommoinen megacasting tai tuommoinen prässäys ottaa 120 sekuntia valmistaa, kun taas perinteinen osista koottu, niin ottaisi tunnin. Eli 60 minuutista 2 minuuttia se on valtava säästö tuossa tuotannossa. Tässä tosiaan odotetaan, että EX60 tulisi ensi vuonna myyntiin. Ja sitten virallinen julkistus tälle tuotteelle tulisi luultavasti ennen tämän vuoden loppua. Sitten saadaan tietoa virallisista spekseistä ja hinnoista muun muassa. Mutta tällaista varmaankin tuleva hittiauto tämä EX60 ja ei varmaan mikään kauhean yllätys, että tällainen on tulossa. No sitten muita uutisia. BYD aikoo menestyä Euroopassa. He aikovat olla Teslaa isompi Euroopassa vuoteen 2030 mennessä, sanoo BYDn ei toimitusjohtaja, vaan tämä Euroopan johtaja Michael Schumacher. Ei Schumacher, Siihen on vielä matkaa, että taisi olla BYD:llä markkinaosuus 0,5%, mutta matka on vasta alussa. Mutta Saksasta ja muualta Euroopasta uutisia. Siellähän on isot mellakat suorastaan menossa siellä Teslan Saksan tehtaalla. Siellä on kuulemma useita ihmisiä loukkaantunut, mukaan lukien 21 poliisia. Että siellä on tämmöisiä naamioituneita mielenosoittajia ja siellä aktivistit yrittää pysäyttää sen tehtaan laajennustyöt. Perjantaina 16 ihmistä on pidätetty siellä ja siellä on murtauduttu lentokentälle ja vahingoitettu uusia Tesla-autoja. Ja valtion tämmöinen tiekin on tukittu. Ja jopa 21 poliisia on loukkaantunut siellä. Mutta sitten vielä oli puhetta näistä, että Elon Musk on irtisanonut koko Pohjois-Amerikan Supercharger-tiimin ja Kiinassakin oli 80% irtisanottu. Mä nyt luin tämmöisen huhun tuolta Twitteristä, X:stä, en voi tietenkään vahvistaa tätä, varmasti on hyvin vähän ihmisiä, jotka tämän tietää, mutta kuulemma tämä koko tiimin irtisanominen johtui siitä, että tämä Supercharger-tiimin johtaja oli sanonut, että ei, kun Elon Musk oli sanonut, että henkilöstöä vähennetään. No, ehkä vähän diktaattorimaiseen tyyliin, että jos johtaja kieltäytyi, sanoi, että ei käy tämmöiset irtisanomiset, niin diktaattorimaiseen tyyliin koko Supercharger-tiimi johtaja mukaan lukien sai lähteä sieltä. Mutta tämä nyt oli jonkun kirjoittama tonne Xään kuulemma sisäpiiritietoa, mutta en voi tietenkään tätä vahvistaa. Mutta se ei näköjään tarkoita sitä, että tuote olisi valmis tai Supercharger-verkosto olisi valmis, vaan Elon Musk sanoi, että Tesla käyttää $500 million pikalatausverkostonsa laajentamiseen tänä vuonna. Eli se irtisanominen ja verkoston laajentaminen oli 2 täysin toisistaan riippumatonta asiaa. Että paljon pömpeleitä aiotaan erektoida tuonne Pohjois-Amerikkaan ja toivottavasti myös muualle maailmaan. Sellaiset uutiset tähän päivään. Kiitos, että katselit videon ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!